Suomi poika syödä aina suomi makkaraa. Ja hernesoppa pyypitää ja kalja luritaa. Jos ake make pärää, kun kutsaa jostain sai. Oi se riemu heillä rajaton ja meitä naurataan. Mai kutsaa, kutsaa bella. Oppi pizza piiras pelle mujorella. Uit kutsaa, I wanna be. Kos kutsaa is so crazy over me. Me joku päivä lähden sinne kotikaupunkiin. Kanakeittoa. Sattui käymään sellainen tuuri lähikaupassa, tuossa kävin, niin löytyi tätä naturellina ihan tätä fileleikettä. Ja -30. Eli semmonen sitten oli pakko ottaa sieltä mukaan. Mutta se, että tässä on vain 290 grammaa, se ei nyt oikein keittoon riitä, niin olisi otettava toinen paketti ihan täydellä hinnalla, mutta joka tapauksessa lähti nyt tuosta tarjouksesta. Täällä on porkkanoita, tässä on purjoa, tilliä, ei tilliä vaan persiliä. Chiliä, parit sipulit sinne tulee, sitten pari purkkia tomaattimurskaa, paprikaa, joo, ja kyllä mä sinne valkosipuliakin jonkun verran laitan, mulla on tommosia yksikyntisiä valkosipuleita täällä, tällaisia. Näitä varmaan täytyy laittaa pari, koska mä olen huomannut, että näissä on jumalattoman paksu tämä kuori, kun se helppo ne on kuoria, kun ne on yksikyntisä, mutta se on tosi paksu tuo kuori, eli sitten menee aika paljon haiskun tästä. Niin mä laitan pari tällaista valkosipulia sinne sekaan. Ja sitten ei muuta kuin keittelemään, ja sitähän katsellaan tuossa kohtaa. Siellä on nyt kanat kattilan pohjalla ja laitoin siihen suolakki sitten jo päällä, että ne on siellä ollut se suolassa jo jonkun aikaa, kun tehnyt tätä muuta hommaa tässä. Ja sitten ei muuta kuin tätä tomaattimurskaa sinne. Pari purkillista, niin kyllä on tomaattia sitten. Näin. Siinä vielä huuhdotaan tämä toinenkin purkki. Noin. Se on tomaattiosasto siinä. Sitten täällä olisi tässä on paprika ja porkkana osasto. Kuinka mun kun tämän kattilan kanssa nyt käy, mä tunnen mä edes tänne kaikki. Sepäs onkin mielenkiintoinen juttu taas. Pitää ottaa yksi koko isompi kattila vissiin. Saan nähdä, meneekö tässä vielä kattilavaihtoa. Sipuliosasto. Täällä on nyt kaksi keltasipulia, kaksi valkosipulia ja nämä purjon tyviosa tässä leikattuna. Mun tämä kattilareunat tulee vastaan tässä ihan kohtaan. No, sieltä ei nyt puutu kuin chili. Chili, siinä on pari chiliä pilkottuna, niin no sitten sinne. Ja nyt on kuulkas mustapippuria. S-Marketissa oli tämmönen kunnon pytty mustapippuri, ettei lopu hetken aikaa. Tässä meidän lähikaupassa on kyllä mustapippuri, naurettavan pienessä pusseissa, että se on mustapippuri multa aina loppu, mutta nyt sitä riittää. Mitä tässä on? 360 grammaa. Noin. No kohan riittäisi. Jaha. Sitten sitä pitäisi vielä vähän päästä sekoittelemaankin. Katsotaan kuinka paljon mä saan
loiskutettua sitä yli tuolta. Kyllä on, kyllä nyt tähän justiin ja justiin mahtuu. Täytyy varovasti kiehutella, muuten sitä. On kaikki tuolla hellan päällä, sitten on mielenkiintoinen sotku. Mutta ei siinä sitten muuta kuin pistetäänpä tänne kattila tulilla ja seurataan sitä sitten, mitä tämä oma edistyy. Oli pakko vaihtaa kattilaa seuraavan kokoen. Ei sitä pystynyt edes sekoittamaan, kun se on ollut mulla täällä hellolla kaikki se liemi ja sitä sotkua mä en halua lähteä siivoamaan. Ja nyt tässä samassa yhteydessä sitten kun vaihdon kattila, niin laitan sinne pari kanaliämikuutiota vielä mukaan, että se jäi äsken laittamatta, mutta tämä oli tämä kattilavaihto siinä mielessä hyvä, että ne kanat olivat siinä pienessä kattilassa aivan siellä pohjalla, ne olisi kyllä ottanut pohjan kiinni, jos en mä tätä vaihtoa olisi tehnyt, että ihan pakollinen homma tämä oli vaihtaa isompaan kattilaan. Nyt pärjätään. Siinäpä se on kanakeitto nyt purissut aikansa, että nyt on sitten aika lisätä yrtit sinne sekaan, eli siinä on nyt persilöjä ja sitten purjon nämä vihreät osat myöskin sinne silpuin, että ne lähtee nyt sinne seuraavaksi sitten ja sitten on turkkilaista jogurttia maustamatonta. Eli mulla on nyt kaksi purkkia sitä tässä, en tiedä. Täytyy nyt kokeilla, että kuinka pitkään tuo yksi purkki riittää. Ja sitten jos ei riitä, niin on sitten toinen purkki varalle tässä. Smetanaa ei ollut lähikaupassa, niin sen takia otin tätä turkkilaista jogurttia, mutta sehän nyt ajaa saman asian, että joo, tämä alkaa olemaan aika lailla kypsää tavaraa täällä, että ei sinne sitten muuta kuin ensimmäinen purkki jogurttia sinne sekaan ja katsotaan mitä se sitten vaatii. Sen toisen purkinkin sinne lisään, ei siinä voi olla tietysti, että se vielä tuossa kun aikansa muhi, niin sulaakin enempi tuonne sitten sekaan, mutta sinne vaan. Näin. Sitten ihan pienellä jätetään tämä muhimaan tänne, että se on nyt sitten melkein valmista, mutta ei kuitenkaan vielä, että odotellaan. Sittenpä alkaa olemaan kanakeitto valmista tavaraa. Elikkä katsotaan mitä siitä sitten tuli. Tällaiselta näyttää tässä vaiheessa. Näin. Ja sitten
viimeistely siihen. Jätin tuota persiläisilppu sen verran, että saadaan siihen se, semmonen komea viimeistely. Näin. Ja sitten ei muuta kuin nautiskellaan. Tällainen oli tämä kanakeitto tällä kertaa. Bon appétit!